Tässä ensiesitys kappaleesta Pitäkää toisistanne huolta, jonka esittää pääministeri Juha Sipilä. Hyvää kesää. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Muuten tää on yhtä iterointia loppuun saakka. Veljeni tai siskoni vasemmalta tai oikealta. Ne on tunnustettava tosiasioita. Tässä ei ole sellaista mulle sulle meininkiä. Me emme potki enää palloa omaan maaliin. Hyvin veli todista. Joo, oma pesä kunnossa, oma pesä kunnossa, oma pesä kunnossa. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Muuten tää on niitä ideointia. Ideointia. Loppusarja. Veljeni tai siskoni. Tilanne on äärimmäisen haastava, eikä kellään siihen taida olla mitään viisasten kiveä tarjota. Haluan esittää kysymyksen, joka yhdistää meitä kaikkia. Mitä sitten pitäisi tehdä? Ja minkä ihmeen takia? Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Meillä tuli vierailtua viikonloppuna ja kuulin siellä uuden luomisen prosessi on ajatuksen, sanan ja teon muodostama ympyrä. Tuolla kellarissa ollaan sorvattu sitten prosessikaavioita. Sitten täällä huumassa ollaan ehkä nimensä mukaisesti sitten siinä hypeen tilassa, erittäin vaarallisessa tilassa. Iterointi tarkoittaa sitä, että mikähän se on suomennus iteroinnille. Merkitys on kyllä selvä. Se suppenee se asia pikkuhiljaa kohti tavoitetta. Se on erinomainen määritelmä. Tässä on mukana järki. Eiköhän tämä prosessikaavio tullut selväksi valtiotieteen maisterille. Tässä on mukana sydän. Minun mielestäni jyrkkää proosa. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Muuten tää on mitä ideointia. Ideointia. Loppusarja. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Muuten tää on mitä ideointia. Ideointia. Loppusarja. Pitäkää itsestänne ja toisistanne huolta. Muuten tää on mitä ideointia. Iterointia loppuun saakka.